valmiita ottamaan ensimmäisen erään. Ja näin käynnistyi valkoisissa housuissa oikealla Ranskan Vincent Elguera ja häntä vastaan mustahousuinen Porvoon Fight Factorin Juhan Vänttinen. Aggressiivisesti lähtee ranskalainen hyökkäämään ja siitä ajoitetaan mattoon. Ranskalainen pinon päällimmäisenä. Vänttinen on vahva molemmin puolin maatossa, että siinä varmaan haetaan hyvää positioa ja sitten lähdetään purkaamaan tilannetta. Ja mä uskon, että Juhanin strategia on hakea voitto matossa, että ei tämä nyt välttämättä vielä katastrofi siihenkään suuntaan ole. Juhanillahan on hyvä jiu-jitsu ja tästä pystyy sitten lähteä hakemaan vaikka käsilukkoa tai triangelikuristusta niin kuin Juhan yritti. Ja mahdollisuus myös viipata vastustaja. Ehkä hakee jalkalukkoa, jota nyt yrittää vuorostaa ranskalainen. Joo, oikein aktiivista mattoottelua puolin ja toiseen. Tätä on ihan tosi kiva katsoa kyllä, että ei ole vaan semmoista pelkkää positiopainia, vahvaa lyömistä. Kyllä tämä on mattoottelu parhaimmillaan. Tilanteet elää puolin ja toiseen. Siinä on hyvin jalkahallussa ranskalaisella, mutta riittääkö taidot jalkalukon tekemiseen? Ja nyt pääseekö Juhan itsepidon päällimmäiseksi tämän tilanteen jälkeen? Kyllä! Ja half guardiin pääsi Juhan. Lähteekö ohittamaan vai viihtyykö half guardissa? Mä luulen, että nyt Juhan vähän aikaa rauhoittaa, kerää vähän uudelleen happea ja ottaa tästä niinku selkeä strategia. Kyllä siinähän nähdään, että kyynärpää on jo lähellä ohi, mutta siinä tulee todennäköisesti kohta lyhyttä kyynärpäätä ja yritetään avaa vähän paikkoja. A-luokan ottelu 3x5 minuuttia, eli kyynärpäälyönnit ovat sallittua myös matossa ja siitä hakee kuristusta. Vänttinen ei kuitenkaan saanut otetta kohdalleen ja Vincent Delguera pääsi pälkähästä. Kyllä Juhanilla on paljon erilaisia. Ja nyt hakee kilotinikuristusta ranskalainen, mutta ei saa varmastikaan se tästä kohtaa kohdilleen, kun Juhan on toisella puolella kehoa, mitä käsi oli. Näin ote irtosikin jo kyynärpäälyöntejä vartaloon porvoolaiselta. Joo, nyt sitten taas Juhan. Aha, ja mounttiin pääsi suomalainen tässä kohtaa, mutta hyvin pääsi heti pälkähästä Vincent Elguera ja nyt haetaan vuorostaan kuristusta suomalaisittain. Kyllä on tosi kivaa ottelemista, että molemmilla on koko ajan joku pikkuinen kikka tulossa ja menossa, niin tilanteet elää. 2,5 minuuttia mennyt eka erä, todella vauhdikasta ja nyt jälleen matossa ja pinon päällimmäisenä Juhan Vänttinen. Ja tässä kohtaa peli vietään poikki. Ja ottelun voittaja ensimmäisessä erässä, jossa 2 minuuttia 41 sekuntia tekninen tyrmäys loukkaantumisen johdosta. Juhan Vänttinen, Fight Factory.